Moikka moi, ja tänään on meillä on yksi viljamihällinen vieraana ja meillä on tässä. Ja sitten nyt alkaa crossband challenge, eli katsotaan kumpi voittaa tällä kertaa. Se ei yläilmakisa. Niin, eli kolmella pallolla vetelyä ja katsotaan aina kumpi saa kierroksella enemmän yläilmaa. Joo, ja nauttikaa nyt video. I'll be gone when the drugs wear off. The bombs go down. I'm looking into town. Sometimes I feel like they don't understand me. I hear their mouths making foreign sounds. Sometimes I think they spoke another language. The bombs go down. I'm looking into town. Sometimes I feel like they don't understand me. Tasopeli.